tässä tuli tämmönen pieni yllätys, että Niinistön Saulikin on täällä pelaamassa meidän kanssa. Ja niin, peli on lähtenyt käyntiin Töölönlahdella numero 93 Ronnie Buck. Ronnie the Dancer täällä. Hei, silleen tullu hengästynyt olo tai mitä. Mut joo, moikka vaan. Tänään on torstai. On, joo. Kaikki päivät on niin samanlaisia. Ja tänään mun oli tarkoitus kuvata videota täällä kotona, mutta niin kuin varmaan kohta kuulette, niin täällä taas porataan. I am dead inside. Joten sattumalta eiköhän tänään ole semmonen päivä, että lähdetään tonne ulos vähän vlogailemaan. Mitäs tänään oikein tapahtuu? Mulla on ainakin pari palaveria keskustassa. Ja sit mulla on myös polvilääkäri pitkästä aikaa. Hetkonen, väärä polvi. Tähän polveen. Koska niin kuin varmaan moni muistaa, niin tossa viime kesäkuussa mulla meni eturistiside poikki. Mun polvi tullaan leikkaamaan 20.6. Se lääkäri sitten testasi mun polvea ja se niinku pyöri ihan miten sattuu verrattuna toiseen polveen. Ja nyt vähitellen alkaa olla sen verran pitkä aika, että musta tuntuu, että se on vihdoin terve. Ja oikeastaan mä kävin tossa eilen ja toissapäivänä pelaamassa jo salibändiä aika silleen vauhdikkaasti, eikä siihen sattunut yhtään. Ja mä oon pelannut myös paljon sulkapalloa, mikä on varmaan semmoista, mitä mä en saisi tehdä. No oikeastaan siinä on vaan se, että jos mä loukkaan uudestaan ja sit mulla ei ole lääkärin lupaa urheilla, niin sitten ei tule mitään vakuuksia, vaan sit se on niinku mun vika ja mun pitää maksaa kaikki itse. Joten mä toivon niin yli kaiken sydämestäni, että mä saan tänään sen tiedon, että mä oon taas terve. Niin mä saan juosta taas tuolla niityillä ja laitumilla ihan vapaasti. Let's go, lehmät! Navetta palaa. Mitäs sä nyt jäät siihen jumit? Mee nyt pois, sit koko homma pysähtyy, nonni! Toki vähän varo, ettei tälle tapahdu mitään. Ylettättekö te muuten polveen saakka niinku suulla? Kokeilkaa nyt saman tien ja kertokaa se kommenteissa. Mut joo. Siellä kuuluu poran ääni. Kohta se taas lähtee. Sen jälkeen Ronipojan mielenterveyden takia oli hyvä poistua kotoa ja lähteä kohti sairaalaa. Täällä ollaan. Toivottakaa onnea. Arvatkaas mitä? Teidän Roni sai terveet paperit. Mä tossa tänään aamulla puhuinkin IG-storissa, että etenkin viimeisen 3 kuukauden aikana mulla on ollut semmonen tosi energitön olo ihan jatkuvasti, mutta tänä aamuna kun mä heräsin, kello 5.30 aamulla jo, koska tattis meni töihin, niin mulla oli semmonen tosi hyvä fiilis pitkästä aikaa. Ja mä veikkaan, että se johtuu siitä, että mä olin eilen ja toissapäivän pelaa salibändiä. Ja muutenkin mä oon syönyt hyvin ja nukkunut hyvin. Ai että mun tekis mieli vaan kierit tossa lumessa onnesta, mut siellä on koiran kakkaa, niin en mä piitti. Täytyihän minun mennä jollain tavalla sitten juhlistamaan tätä uutta terveydentilaani, joten menin Taco Belliin. Tämmönen setti. Hinta 10 €. Jonka jälkeen oli palaverien vuoro Splayn toimistolla. Moi. Moi. Täällä löytyy Tuumaksen synttäri, mitä noin jo? Munkkei. Olet ammattilainen, Roni. Kiitti. Joo. Mun juttu on se, että mä oon kiusallinen. Noni, ei toi näytä munkilta. Mä oon terveellinen, mä en Roni, että sä en laulaa mulle. Paljon onnea. Mun mielestä pinkku pisku yksin, noin. Okei. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Tomas, Tomas, Tomas. Paljon onnea. Nyt tullaan myöhäs kyllä niinku. Mä syön tän. Vaan sun takia. Vain ja ainoastaan sun takia. Hyvää linjoille. No niin, ota säkin yksi. Ei. Ota nyt. Tuleeko ala-asteen muistot? Mä voisin nuolasta sitä vaan vähän. Viitti. Bussi, mä tulen! Juokset tattis!
Ai moi! En huomannut teitä. Nyt on tosiaan lauantai-aamu, kello näyttää 11.30 ja me ollaan tullut tänne Töölönlahden rannalle. Sitä merta nyt ei vielä näe, mutta kohta näkyy, tulee tuolta kulman takaa. Ja te varmaan muistatte, tuossa viikko sitten mä kävin semmosessa pelihallissa Malmilla pelaamassa vähän vanhoja retropelejä Bassoradion kanssa. Tosiaan ensiksi kuvattiin Bassoradion Facebook-sivustolle semmonen video, jonka jälkeen Tattis ja minä jäätin sinne vielä pelailemaan. Ja sit toinen niistä juontajista kysyi multa, että hei, meillä olisi tossa ensi viikolla semmonen juttu, että me mennään jäälle, tehdään sinne iso rinkula, ja sit laitetaan se rinkula pyörimään, ja sit pelataan lätkää sillä pyörivällä rinkulalla. Kuvasit sä edes yhtään mua? No kuvasin. Sä tähtäisit tohon suuntaan. Ei se mitään. No tuu ite, niin mä voin puhua. Okei, okay, ei tarvi. Okei, okay, sitä minäkin. Tuolla se kenttä on. Come on. Yhdet on tehnyt tommosen pyörivän jäärinkulan ja sä näet pelkästään koiria. Okei, okay, no on sit tommonen. Kestääköhän toi oikeesti mua? Kokeile. Jos romahtaa, niin sitten se on sen näin murhe. Tikkait pitkin. Joo. No ei mennyt tikkait pitkin. No, mutta onneks sä oot fiksumpi. Taitaa tää kestää. Tossa on potkulauta. Mennäänkö sille? En oo muuten koskaan mennyt jäällä potkulautalla. Tää ei mene niin sulavasti kuin mitä mä kuvittelin. Tuu nyt pois sieltä. Mua hävettää. No mennään pelaa sitä jääkiekkoa. Siis kelatkaa, että tässä on niinku puoli metriä jäätä. Ja tää on niinku 40 metriä halkaisijaltaan tää matka tässä näin. Ja tää niinku pyörä, tää niinku liikkuu. Siis liikkuuks nyt maa vai tää jää? Varmaan tää jää. Saanko me pysähtymään tää? Ei se ihan noin täällä toimi. Se hidastuu, näet sä? Joo. Joo, tota kävi ilmi, että Niinistön Saurikin tuli tänne pelaamaan meidän kanssa. Et se ei ilmoittanut ilmeisesti mitään, mutta tossa se nyt on. Mä yritän olla nolaamat itteeni, okei? Okay. Ja älä taklaa. Älä taklaa, okei. Okay. Terveellä polvella. Tossa on herkulla. Siis kelatkaa, nää on teettänyt mulle tämmösen paidankin. Uuu. Hiukset hyvin? Joo. Yes. Vaikka Pipo on tässä. Sä voit kuvaa, kun mä pelaan eteen maaleen. Joo. Sulla on tolla semmonen lätkävaimo. Joo. Just se vielä oli mulle. Maailman ensimmäiseen pyörivään jääkiekko-turneeseen. Ensimmäinen peli on Jatlomaanantai vastaan Vastaan. Let's play. Ja niin, peli on lähtenyt käyntiin Töölönlahdella numero 93 Roni Back riistää kiekko keskialueella. Ja mitä hän hakee jalan takaa Svigua? Tasavallan presidentti kuitenkin tulee väliin ja kääntää pelin. Taas kerran kiekko pyörii Bassoradion joukkueella hyökkäysalueella. Ja katsokaa, kuka on hiipinyt takatolpalle. Se on Roni Back. Mitä hän tekee? Piruetin! Ja Käpylän maanantai lähtee hyökkäykseen, mistä hän maanantai tulee edes siinä nimessä, en tiedä. Mutta kypärät lentelee ja tolpat kilisee, voi tätä urheilun juhlaa. On se niin hienoa nähdä, että nämä pelaajat laittavat kaikkensa likoon sieltä juna menee nenälteen. Vastakkaisessa kulmassa tiukkaa vääntöä Bassoradion tuke on nenällään. Hyökkäys kääntyy toiseen suuntaan ja tasavallan presidentti on nenällään. Kumpi näistä joukkueista vie voiton? Hyökkäys päässä pyörii kiekko. Syöttö, syöttö, Roni Back keskellä ja maali! Tyylikkäin tuuletus. Erä tauko, tai siis vaihto, penkki kutsu. Yhden maalin tämä ei oliks hieno. Oli. Mä ei niin se ollut hirveen hieno. Mut tuuletus oli hieno. Niin oli. Kyllä mä ajattelin vielä toisen mennä tekee. Mä oon ihan läpimerkki hiästi. Kokeile vaikka niinku tosta. Oi, se tulee mun hanskojen läpi. Sweaty. Ja taas ollaan Bassoradion maalilla ja tilanne siirtyy jo 15-1 johtoon. Sattumalta Bassoradion pelaaja numero 93 Roni Back on leikannut kaikki kohdat pois, missä hän ei itse tee maalia. Taas hän yksillä vielä tekee maali. Ai että, kyllä taas kelpaa tuulettaa. Siinä niin liuutaan ja kaadutaan. Ha, hauska tyyppi toi on. Ja peli päättyy murskatappioon. Siis voitko kuvitella, että tää kenttä oli just toistepäin ja se oli tuolla? Niin. Se johtuu siitä, kun tämä pyörii. Aa, tuolla menee drone. Tuolla menee toinen drone. Taivas on täynnä droneja täällä Helsingissä. Nyt lähtee toinen peli käyntiin. Save the Pond-jengiä vastaan. Siellä on semmosia pieniä lapsia, niin eiköhän me rökitetään ihan satanolla. Hyvä asenne. Roni, tää on jääkiekko. Se on itse vika, jos se tulee eteen. Hyvin menee, Roni. Toiseen otteluun Bassoradio lähtee selvästi hakemaan voittoa, sillä Roni Back on laitettu penkille istumaan. Hän on parempi ottaa yhteiskuvia. Hetkone.
mitä se nyt tuolla kentällä tekee? Ja mitkä noin lasit on? No mut riistää kiekko keskialueella, harhauttaa puolustaja ja pääsee yksin läpi täysin tyhjä maali, mitä ta... Okei, hän kaatuu. Jos pitäisi pelaajan numero 93 pelityyliä kuvata jollain eläimellä, niin se olisi kyllä peura. Taas kerran mailla kädestä ja kädet ylhäällä. Tästä matka helpottuu. Takapeli 0+0. Nyt oli kyllä lasees vähän jotain. Nää oli huurus, saat takasi. Jos kaikki nostaa mailasta, niin se voi olla kaapinäköinen. Siinä oli lätkän pelut, sain sieltä mukaan myös Bassoradiolta luistimet. Erittäin paljon kiitoksia siitä, koska mulla ei ole omia. Varmaan monet siellä miettii, että minkä ihmeen takia tämä homma edes järjestettiin, että miksi, kenen idea oli tehdä tommonen iso rinkula keskelle jäätä ja pelaa siinä lätkää. Niin, se koko homman takana oli Save the Pond-organisaatio, jonka tavoitteena on lisätä tietoisuutta ilmastonmuutoksesta. Että vaikka täällä Suomessa on kylmä, niin täällä on kuitenkin lunta, täällä on talvi, täällä pystyy pelaamaan jääkiekkoa, vaikka sitten pyörivällä rinkulalla keskellä merta. No ei nyt ihan keskellä merta, mutta silleen. You get the point. Miksi sä tärisät? Koska mulla on kylmä. Okei, mennään sisään siitä, no niin. Painakaa tykkäys ja sitä rataa. Moi! Todella raskaan urheilun jälkeen vielä palauttavat ruuat.